Terve, nyt pelataan. Oviki. Ei täällä oo ketään. Ei ole. Nyt pelataan pitkästä aikaa, kuulepas kauhupeliä, vaikka pelaatte juuri. Kuvattiin ja ladattiin. Ei olla. pertakaker. Pertakaker. Älä vaan heitä sitä puhelinta, jos sä ikäät. Ei. Ei tää oo totta. Ei. Where you are, Dick, I'm not scared for you, fuck the... Oi saatana! Ei. Se oli Nalle, mutta ei Ankka. Muuten mä oikeesti säikäin. Se oli Nalle. Ei. Het is a Dick. Miksi sulla on noin pienet silmät ja ihme, että ne mahtuu tohon kuoppaan? Ei. Joo, ei. Ei. You game over to this game. Joo. Jatketaan. Nyt vai? No. Joo, toi tappoi meidät tossa. Toi silmämies. Munasilmämies. Sisäävä muna. Nalle mies. No okei, jatketaan. Toinen päivä. 12 tuntia. 12 tuntia. Voi ei. Me hävitään täällä taas. Of course, me hävitään näin. Koska mä oon niin huono näissä. Kohta se puhuu taas siellä hyppelehti. No se voi olla. Kato, me jotenkin luppaa, että se on ihan kohta. Paitsi no, eka pitää odotella, että toi on soittanut. Ei se... Soittanut. Onko se tuolla joku gay soittaa meille? No kun se on meidän pomo. Pomo. Miksi se soita meille? No aijaa, no älä sitten soita. Miksi pomo on just laittanut meidät tähän hommaan? Me kuoltiin jo kerran. Miten me selvittiin uudestaan vai ollaanko me uusi ihminen? Uusi ihminen. Ja mitä ne olevina on ees? Mörköjä. Mörköjä. On bändin jäseniä. Täysiä 100% mörköjä. Ostakaa mörköjä. Ostakaa mörköjä, etteivät ne enää vainoa meitä. Saatte 50% alennusta. Maksaa vain 50, koska se olisi oikeasti 100 sen. Hyvä huomio, Herman. Muuten vois tehdä tästä oikeasti mainoksen. No ei. Joo, ei. Tyhmä idea. Kevestäänpäs mainoskatkolla. Hyvät kansalaiset. Osta mörkö 50. Saat 30, jos autat meitä. Joo, tulee ulos mainoskatkolta. Ei. Oviki, velki, Turpaki. Se on sille, fuck you. Mä oon sille, turpaki. Ei. Kuulepas mitä. Turpaki. Ei. Kuulepas mitä. Mitä? Kuulepas mitä. Se tulee ja hallii sinua. Shake it down, shake it down, shake it down. Ai se ei oo enää täällä mennessä tajunut. Ohi. Siellä se mikä olikaan. Per. Perta. Mikä se on? Verei. No, täti no. Me kuollaan. Mesenhallainen mies on. Ankka lähti. Joo, hei, no tässä oli tämmönen mini tällä kertaa, koska meillä menee kusset housuun kohta. Hei hei.